Vanhemmat kysy pojan dopist miksi, sammal hoita petoksista aamuset fiksit. Päivät pysyy entisestä samana, paitsi että entisestä velkalista takana. Henki hieveri kellarissa hakataa, Kuokkalan drive-by ja kämpiltä napataa. Luuleks et dopimainet ylentää, tollasii idäspäin näkö syljetää. Koita siinä, päivästä toiseen kestää kun dousaat, eikä mikä enää sua estää. Junnu dopi, luku orjana, tuntuu ettei kuka halu sitä edes korjata. Tilastojen mukaan alaikäisten huumeiden käyttö on lisääntynyt ja yhä useampi nuori on jo kokeillut huumeeksi luokiteltua amfetamiinia. Vanhemmat lapsesta vittu huolissa, kuunnokku päissä makalikas luukuissa. Kuu itäpäin oot syntynyt, nähnyt vaikka mitä ja kaikki oot verryhtynyt. Vaatteetkin ritsattu kaupoista, löytys vielä fiksit, niin nousis kuolleet haudoista. Miten meni, niinku omasta mielestä, ihmissuhteet tuhottu ja joka asia pielessä. Tilastojen mukaan tänä vuonna nuorten huumekuolemat nousevat yli 5%. Hallitus on huolissaan nuorten jaksamisesta ja he keskustelevat siitä, miten saisivat heitä autettua. Ei oo vielä myöhäistä lopettaa, osan kohdalla pelkästä overdose opettaa. Moni lähtee ihan liian nuorena, se voit olla sinä ensi viikolla taikka huomenna. Joten laita nyt järkeä päähäsi, jos vaikka sil yhden elämän vielä säästäsi. Joka päivä kun kadut paskaa säätää, seuraavakin kerta voi sun elämäsi päättää. Vika fiksi ja katkolle parantaa, ensi viikolla samas niisti vessas vedol tavataan. Ja niin sama, kierre vaan kiertää, päät samat vaatteet ja kengätkin hiertää. Yhä useampi päihdekuntoutuksen saanut potilas ajautuu uudestaan käyttämään päihteitä. A-klinikka-säätiö vaatii valtiolta lisärahoitusta päihdepalveluiden tuottamiseen. Fiktatut tagit, skriivatut trackit, kaikki hukas saakuu aina niin lärvit. Taamos tarvii datsit, et mä pääse ulos, sori vanhemmat, että oli lopputulos. Tukkos venä milloin tulos, tulo taivaan alas takas puto. En syytä muuten mä silti tällä turaa uho ongelmii. Jos sä arvasit, moni läheinen vieres narkahti paskaksi.